Morjesnes. Te kaikki ihan murmelit. Kyllä käy hyvin tuo kiljupää. Siis, jos näette, täällä on keitettyä makrua. Ei ollut kyllä kauhean paljon maitoa. No. Ainahan sitä jää siitä. Pitää ottaa kahdelle ja puolelle. En mä juo koskaan maitoa siis. No nyt tää lentää ja sitten saatanan sinapipurki täällä jääkaapissa. En mä ruoan kanssa juo maitoa. Mitä tää on? Pitkä margariini. Vittu, mä haluun tarkemman selostuksen. Oho. Eipä nää. Rypsi, öljyä, vatten, vatti. Nää, toi oli ulkomaan kieltä. Rypsi, öljy. Kasvirasvat. Suluissa tulee suola. No. Kolmosrasva. Mä oon muuten kännissä. No mihin mä jäin? Suola, emulkio, aine. Eli tässähän on vittu kaikkee. Periaatteessa rasvaa 60 grammaa. Nyt täytyy ostaa kyllä perkele seuraavaksi 60 grammaa satassa kilossa. Joo. Maanantaina tai tiistaina tai... Mulle on ihan sama kuin toi punto hävii tosta pihasta. Mä laitan tänne varmuuden vuoksi suolaa. Se estää. Mä laitan krampeja. Kun me juovat olemme sellaisia. Tässä nyt on yksi tabletti kerran päivässä. Enkä saa niin 250 milligrammaa MG2+. Magnesium hydroksidi. Magnesium hydroksidi. Rock-sidi. Vittu mä näytän saatana väärän kielen nimiä osaa sanoa. Laitan tästä vähän neljä. Täällä on vierkkua, poweria ja tarpeeksi. Voi vittu, kun ette joutuu sekoittaa. Muuten tää palaa niin perkeleen pohjaa, että ei ollu perkeleen laittaa rälläkkää purakoneeseen teräsaliin ja putsaamaan sen. Mä ajattelin tän talon vittu tehdä vaan kiljua ja ryypät. Ellei mä ostin mustalaiset pönkiä. Sit tarvii ostaa kyllä pilkki haalareita. En usko, että tarvis. 3 viikkoa ilman tupakkaa. Pelkällä nuustalla menty.
tuohon voi laittaa nyt tästä. Jääkaapeli, täällä on pirusti perunoita ja on strom. No sellaista salavan uskaa, mitä tiedä. Se on kaikista vahvin, mitä mulla on. Yks kiltti kaveri. No siis tornaan. Lähetti mulle, paljonhan siinä oli niitä purkkeja. Hemmet. Mua saa muuten sponsoroida nuuskalla. Toi nyt on aika. Nolla. Tää on aika hyvässä mallissa tää makaronin välli. Tai siis velli. No onneksi tosta kilmistä tulee ainakin iloinen olo. Äkkiä huu! Tänään sunnuntai. Mun pitää... No, en mä tänään soita sitten asiana. Mun pitää soittaa. Soittaja käsillä yks juranssi. Seinäkoukkuja. Hyvä, hyvä.